残酷な天使のように少年よ神話になれ。青い風が今胸のドアを叩いても、私だけをただ見つめて微笑んでるあなた。そっと触れるもの求めることに夢中で、運命さえまだ知らない痛いけな瞳。だけどいつか気づくでしょう、その背中には遥か未来目指すための羽があること。残酷な天使なテーゼ、窓辺からやがて飛び立つ、ほとばしる熱いパクスで、思い出は裏切るなら、この空を抱いて輝く少年よ神話になれ。Hei, mä tosiaan on Eritsy, anteeksi, mulla on vähän ääni tärisee. Ja tää tosiaan anime opening, jotenka lauleskelen tänään, on semmoseen 11 biisiä. 11 biisiä vanginnut tästä, kaikki on hyitä versioita jo. Semmosella niin kuin omalla fiiliksellä ja mistä mä itse tykkään tosi paljon, mutta mitkä on myös ikonisia. Mut tosiaan löytää Instagramista Eritsy Cosplay, jos kiinnostaa. Ja no, seuraavana biisinä toimii, no Asuun oikein hyvin viittaava biisi, että sanotaanko, että mitä nyt se olisi Asuna Cosplay ilman Sword Art Onlinen eka openingia. Mitä me teetä, okubiona kako, わからないままに怖がってた後ろの自分が現実を今に映す。いつもの空を描いた、ここはきっと儚い心乱して夢で高く飛んだ。体はどんな不安まとっても振り払ってく、眠る小さな想い広がり出して、月夜は届いていれば暗い世界強く入れた。長い夢見る心はそう Tosiaan pahoittelen, mulla ääni katosi enkä kokonaan, että jos mulla ääni vähän katoaa, niin johtuu siitä, mä on, mikä tää on bafusiinin, sitten muutaman muun hauskan kurkkupastingin ja teen voimin pääsin tänne tänään. Tosi moni näistä animeista, mitä mä nyt, mistä nämä openingit on, niin mä en ole kattonut. No Sao on hyvä esimerkki, mä oon kattonut 6 jaksoa. Se on jäänyt sitten siihen. Ja se on vähän vaan semmonen, mikä on ollut watchlistinga niin kuin vuodesta 2014, mutta mä en ole vieläkään sitä kattonut.覚めてはくり返す眠い朝、襟の帯を引きつく締め、教室のドアくくるとほんの少し胸を張って
歩き出せる。そんな日常に吹き抜ける風、聞こえた気がした、感じた気がしたんだ。震え出す今この胸でもう来る気がした。幾億の星が消え去ってくのを見送った。手を振ったよかったねと。Jes, kiitos. Seuraava openingi on itse asiassa semmoinen, tämäkin on näitä, että olen katsonut ehkä 4 jaksoa, mutta mä oon tästä openingista aina tykännyt siitä asti, kun Exan kanssa joskus katsottiin ne muutamat jaksot, mitä olen tätä nähnyt. Ja tämä se, no, animena on ehkä nyt semmoinen, että no mitäpä se nyt, kun pitää pahaa vastaan taistella, niin mitähän se nyt olisi, jos anime muijuu tai vähän vaatteet repeäisi siinä samassa rytäkässä. Tämä oli niin semmoinen, niin kuin totesin, että haluan tämän ehdottomasti. Mati väri asento, toki ja pikakiry sora. Juuri no sita de mau senritsu na koe yobasanaru kimi ni misetaku nai kara kase wo ukete furikite susume shodo wo taki hanate kake meguri tsumaru ishi sono me wa wasure nashi nai Kiyokawa yurasu trodele Ashita ni kaeru ima wo Makari ne suru Tomoshi piso to Hou wo tsutau kurenai Kiitos. Seuraava on ihan semmoinen disclaimer, kun mulla ääni katosi, niin tuolla lopussa mulla saattaa ääni kadota kahdessa kohtaa, mutta biisi on ollut semmoinen, mitä mä myös näitä, kun näitä anime openingeja valitsen, niin tää oli itse asiassa varmaan ensimmäisen 3 joukossa, mitkä mä valitsin silloin. Mä vaan päätin, että tämä on se, mitä minä haluan. Ja no, ne, jotka tietää, niin tietää, mutta mun mielestä tää on ainakin semmoinen, minkä mä koen aika semmoiseksi niin kuin tiedettäväksi. Kutsurete ovaru sekai Muchihi ni tsugeru Kimi wa hitori Nani wo kiteta Shiteru boku wa nani sama da nani wo erabu ka wa mou kimatte iru machikai wa nai ka kane ni toikake hitori kiri janakatta zutto soba ni ikuhanda kono rewo nobasu koba imo no nanka nai tatteba kemono ni naru tomo na
Toi on Charlotte. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää tosi paljon mun yhtä kaveriani, joka miksasi nämä muutamat taustat mulle tuon muun muassa. Sitten ne, jotka tuntee mua ihan henkilökohtaisesti yhtään, niin tietää, että mä rakastan Lovenia. Joten mä oon nyt valinnut 2 Lovenia openingia tänne. Ja nyt on se ei niin lempari, mutta on kuitenkin hyvin lähellä sydäntä tämä kyseinen tämä unitti. Mutta mä siinä vaiheessa, kun mä tätä listaa tein, ja mä olin vaan silleen, joo, mun on pakko sisäänkyttää Lovenia, koska niin kun se on osa minua, ja no, mulla on varaa valita näin. Niin aloitetaan nyt sitä Aguan jommasta kummasta openingista. Saatte kohta kuulla, että kummasta. Honkia butsuke atte te ni ire ya mirai wo. Mikata nanda sora mo kono umi mo sakanbaru nda to kagayaite ru yo. Toku e toku e koe ga todoku yo ni motto ookiku yume no sokebou ka kibou ippai no yoga ashita wo hikiyaseru nda to hata no chisaku o nigite hashiru ima wa tanoshin da sore ga zutto issho ni ika mirai wo kashiyaka no minna yume no katachi wo sagashite naitari warattari mirai no boku tachi wo kitto kotae o motteru hachi dakara honki de kake nukete hikaru kanse ni naru. Oh, we got dream. Tätä listaa tehdessä mulla oli tosi tiukka sääntö. Mä muistan, mä oon siis tosiaan kesädesun desun loungein alun perin tätä tehnyt. Mutta en sitä sitten esittänyt siellä sattuneista syistä. Ja mun suurin sääntö koko listaan oli ei One Piecea, ei Dragon Ballia, ei Attack on Titania, eikä Narutoa. Se sääntö vähän niin kuin meni, kun mä muistin tämän yhden openingin olemassaolon. Tämä on tämä sääntö, joka, tai poikkeus, joka vahvistaa tämän säännön nyt tässä. Ja mä oikeasti tosi pitkään olin sinne, että ei, mä en ota tätä. Ja no, tässä nyt on. Isen no se de fumigomo gorain bokura wa nani mo nani mo mada shiranu isen koete furikaeru to mo nai bokura wa nani mo nani mo mada shiranu ugatte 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 ku kirameku ase ka kovoreru no sa oboete nai koto mo takusan atta daro dare mo dare mo shiru eto daichi ni kitai mono motte otona ni naru nda donna toki mo hanasazu ni mamori tsutsuke yo soshitara ichi no hi ni ka nani mo kamo wo waraeru sa hirari to hirari to matteru kono ha ka tonde yuku. Nähtävästi viimeiset 4 olisi tiedossa. Jaa. Oho. Seuraavaksi mä oon valinnut biisin,
Mä en tiedä mitenkä tunnettu tämä on, mutta tää on mun ihan lemppareita. Ihan siis, tää on kolmas anime, minkä mä oon ikinä katsonut. Ja itkenyt itseni myös hyvin usein uneen tämän takia. Mutta mä ajattelin, että se on kiva ihanaa. Mä oon tätä jo 15-vuotiaana lauleskellut ihan ensimmäisiä kertoja, niin nyt sitten sain hyvän chanssin päästä esittämään tätä. Sekai wa koi ni ochite iru hikari no ya mune wa sasu kimi wa wakaritai nda yo ne oshieta. すれ違う言葉にちょっとだけの後悔、涙こぼれて忙しい感情鼓動にリンクする、チューニング確かめたいんだ、目的ばかりとらわれて大事なものが霞んで逃げて、viimeiset kolme. Uhuu. Seuraavana mä valitsin biisin. Mä en tiedä mitään muuta tästä, kun tätä oli mun mielestä aina hyvä. Mä tykkäsin tästä. Tää oli semmonen niin kun, silloin kun katsoin tämän animen joskus 2015 tai 16 jostain joskus silloin, niin tää oli semmonen. Mä tykkäsin tästä openingista ja mä muistan joskus olen isossa koulutuksessa, kun eräs myös siellä koulutuksessa olevan, niin soitti tätä pianolla. Mä tykkäsin tästä ihan sikana ja mä olin vaan sinkoin, että ihanaa, joku soittaa tätä. Tsumaranai nichou ni anata wa waratae. Nichi wo egaita konna jigau bokura. Reau hazu mo nai, hazu mo nakatta sa.泣かないでいて秘密の約束、消えない傷跡、まめりたいと言ってしまえたらきっと楽になるけれど、どうしようもないほどにもう引き下がれない、本当のことは聞きたくもない、口づけダイヤモンドをあなたの指に渡そう、形のやい約束いつだって思い出して、出し日に残らない思い出を焼き付けて、二人の約束が口癖で終わらんように、口づけダイヤモンドをあなたの指に渡そう、形のない約束いつだって思い出して愛してる、toiseksi viimeinen. Wow. Sanotaanko, että siinä vaiheessa, kun miettii ikonisia anime openingeja, mitä ottaa, niin tämä oli myös yksi niistä, mikä tuli saman tien mieleen. Musta tuntuu, että kaikki tietää tämän, tai jos ei tiedä, niin sit on ehkä jäänyt jostain paitsi, mutta tämä oli semmoinen ainakin itsengeni, että tiesin tämän ennen kuin itse animen olin katsonut. Mä olen myös coveroinut tämän kyseisen kappaleen omalle YouTube-kanavalleni, mutta nyt tästä sen lyhyempi versio, eikä sitä koko versiota niin kuin sieltä YouTuben ihmemaailmasta löytyy.
雨上がりの虹も凛と咲いた花も色づき溢れ出す茜色の空青く君にあの日恋に落ちた瞬間のドラマチックフィルムの中の一コマも消えないよ心に刻むから君だよ君なんだよ教えてくれた暗闇も光るなら星空になる悲しみも笑顔にもう隠さないで色めくどんな星も君を照らすから握りしめたその希望も不安もきっと二人を動かすに行くはずから sopivasti ääni katosi, tuossa loppuu just. Yhtäkkiä vaan katosi. No ei se mitään. Kiitos. Tosiaan, viimeinen biisi. Ja niin kuin mä sanoin, kaksi mua veli tee, niin tää on nyt ihan väkisinkin se toinen niistä. Ei, niin kuin, ei voi olla mitään muuta. Muse on ihan mun ehdoton lemppari unitti. Lovegiven ihanasta generaatiolinjauksesta. Ja tää biisi on semmonen, että siis mä ensin ajattelin just sitä toista. Sitten mä rupesin miettimään, että ei. Mä en halua. Se on, mä tykkään sitä vähän enemmän, mutta tää on niinku mun oma semmonen, että mä haluan. Tää on hyvä biisi, tää on niinku energinen, kiva. Ei se toinen, siis ihan kun se nyt ei mukaan olisi myöskin. Mut tää oli semmonen, mistä mä olisin, että hei, tästä on sitä jotain. Ja tää on toinen noista taustoista, mikä mun kaverini on miksannut minulle tätä kyseistä biisiä varten. Sain jumea が僕たちを導いてくれた月は絶対譲れないよ残された時間を握りしめてただの思い出それだけじゃ嫌だよ精一杯力の限り走るんだ夢を抱きしめたら上を向いて君の世界が大きく変わるよさあ夢を叶えるのはみんなの勇気負けない明日へかけてゆこう今ここで出会えた奇跡忘れないで Hei, minä kiitän kaikkia. Ihanaa, että teitä oli aika paljon siellä katsomassa. Mutta tosiaan vielä kertauksena mut löytää Instagramista Erici Cosplay nimellä. Ja en tiedä, ehkä katsotaan, jos jotain keksisi ensi vuodelle, jos mut halutaan tänne vielä ottaa. Mutta minä kiitän oikeasti todella paljon. Mä oon tästä on ollut hyvin jännityksissä ja hermostuksissa ja innoissani samaan aikaan. Vielä kerran iso kiitos.